Kiitoksia ja oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Kuulun itse pieneen, vielä toistaiseksi pieneen, mutta kovasti kasvavaan ammattikuntaan, eli tietosuojan erikoistuneiden juristien joukkoon, ja erityisesti nyt itse asianajajana olen tilaisuudessa perehtyä tällä hetkellä käynnissä varsin vilkkaana suomalaisessa liike-elämässä olemaan tietosuojatyöhön ja erinäköinen kaikkea nyt tietosuoja-asetukseen, eli tuttavallisemmin GDPR:ään valmistautumiseen. Mulla on kuitenkin ollut ilo olla työskentelemässä tämän kentän parissa myös muistakin näkökulmista. Olen nyt 5 vuoden ajan toiminut sivutoimisesti tuntiopettajana Helsingin yliopiston oikeustieteellisessä tiedekunnassa tietosuojajuridiikan täydentävien opintojen osalta, ja lisäksi olen päässyt mukaan tietosuojaliitännäisen lain valmistelutyöhön viimeisimpänä nyt tässä sisäministeriön tiedustelulainsäädännön valmisteluhankkeessa asianajajaliiton edustajana. Mutta nyt tänään oikeastaan ensimmäistä kertaa minulla on myös tilaisuus yhdistää tällä tavalla tämä toinen taustani. Historioitsijana olen aina ollut intohimoinen historian harrastaja ja opiskellut myös historiaa, ja nyt olen totta kai aiemminkin tarkastellut tätä varsinaista päivätyötä niin myös tämmöisessä kontekstuaalisessa näkökulmassa, mutta ensimmäistä kertaa ikään kuin pääsin valmistelemaan esityksen siitä, jossa nyt pyrin vähän laajemmin avaamaan niitä näkökulmia, jossa nyt me käytännön arkista työtä tietosuojan parissa tekevät, voisimme hahmottaa tämän osana niitä pitkiä linjoja, kokonaisuuksia, aikakehityskulkuja, jossa se kieltämättä paikkansa mitä suuremmassa määrin täyttää. Ensimmäisenä näkökulmana se ikään kuin tietosuojaan liittyvä jännitteisyys. Käsitteellisesti sekä suhteessa meillä eurooppalaisilla läheisiin yhteistyökumppaneihimme, sopimuskumppaneisiimme, usein yhdysvaltalaisiin, aasialaisiin, kansainvälisessä kaupassa, valtioiden välisessä toiminnassa sekä myös ennen kaikkea tässä nyt hyvin murroksessa olevassa kehitystilassa, jossa voidaan sanoa, että ollaan harppaamassa täysmääräisesti kohti 4. teollista vallankumousta, ellemme jo sitä hyvin konkreettisesti elä. Sitä kautta etenemme sitten tähän historialliseen jatkumoon osaksi sitä, ja lopuksi lausun muutamia ajatuksia siitä, että mistä oikeastaan tietosuoja-asetuksessa tässä kontekstissa on kyse. Data protection, eurooppalainen käsite vastaan privacy, enemmänkin yhdysvaltalainen käsite, avaa sitä ikään kuin perustavanlaatuista eroa siinä ajattelussa, millä tavalla tietosuoja tai yksilön oikeus omiin tietoihinsa mielletään. Ja tämä jännite on hyvin voimakkaasti läsnä esimerkiksi siinä yhteydessä, kun me otamme käyttöön käyttäjinä, kuluttajina, verkon yli, mitä erilaisimpia, monesti hyvinkin mainioita sähköisiä palveluita, on kyse sitten Facebookista, Googlen eri uusista ominaisuuksista tai Tinderistä. Jokaisessa näissä tapauksissa me lähtökohtaisesti, ehkä myös ikävä kyllä, asioimme usein yhdysvaltalaistaustaisen yrityksen kanssa. Liike-elämän kautta erilainen tietosuoja-ajattelu ikään kuin on levinnyt meidän käytännön elinpiireimme verrattuna siihen, missä todennäköisesti te työnne kautta olette kohdanneet tietosuojan, ja nyt sitä työtänne olette tekemässä tämän uuteen sääntelyn valmistumisen näkökulmasta. Se on eräs ensimmäinen ikään kuin johdattava teema tähän kokonaisuuteen. Mutta suuremmassa määrin tänä päivänä tietosuoja tulee kyseenalaistetuksi ihan olemassa olevana käsitteenä, oikeutena, arvona suhteessa siihen muutokseen ja murrokseen, jota me elämme. Tässä Guardianin jutussa sen tarkoitus toimia vain esimerkkinä. Kaikki havainnollistavasti näemme sen ikään kuin kysymyksen siitä, että voimmeko me enää elää tällaisen arvon tai oikeuden kuin tietosuoja tai yksityisyys absoluuttisena oikeutena kanssa silloin, kun kaikki digitalisoituu, kun datasta on tullut tuotannontekijä, tiedon hyödykkeistyminen on tämän päivän taloudellisen murroksen se ihan keskeisin tekijä. Kun se myös tarjoaa paljon taloudellista etua ja hyötyä, kun se on tavallaan se marssitahti, jota kaiken liike-elämässä myös julkisella sektorilla on marssittava ja juostava sen tahdissa, jotta pysymme mukana siinä kehityksessä, niin onko tietosuoja enää sellaisena määriteltynä arvona, johon me olemme tottuneet, enää sellainen, josta on tarkoituksenmukaista pitää kiinni?
etenkin jo siitä syystä, kun tuntuu siltä, että kovin moni meistä kuluttajina on valmiita hyväksymään mitä moninaisimpia ehtoja ottaessamme käyttöön erilaisia sähköisiä palveluita. Tässä on tapahtunut valtava mentaalinen murros. Joku toinen taas toisaalta perustellusti voisi kyseenalaistaa sen, että ollaanko itse asiassa tässä etenemässä sen kaltaisella vielä ajattelutavalla, jossa ei olla ymmärretty niitä vaikutuksia, jotka datan minun omien tietojeni päätymisellä, mitä erilaisimpiin käyttötilanteisiin nyt onkaan. Tästä muutamia ajatuksia. Oxfordissa tänä päivänä vaikuttava itävaltaistaustainen professori-tutkija Victor Meyer-Schönberg erinomaisessa kirjassa nyt jo vuosien takaa delete-teemalla kysyy sitä, että missä määrin itse asiassa meidän ihmisenä olemisen ihan peruskysymykset ovat olleet nyt muutoksessa siinä ympäristössä, tässä nykyisessä sähköisessä maailmassa, missä data kerran syntyessään on periaatteessa ikuisesti sekä tavoitettavissa että myös säilytettävissä. Meistä itse kuhunkin kohdistettava Google-haku nostaa kenties jo aika kaukaisesta menneisyydestä esille jotain yhteyksiä, missä olemme olleet osallisena, toivottavasti mieluummin positiivisia kuin negatiivisia, mutta lähtökohtaisesti tietoa, jos sitä jossakin on kerran syntynyt ja sitä on tallennettu, niin se on saavutettavissa milloin tahansa. Ja tämä tietysti on yksi jo tässä tämän iltapäivän muiden esityksien teemojen kannalta ihan keskeisiä ulottuvuuksia arkistoinnin tiedon tutkimuskäytönkin näkökulmasta. Onko itse asiassa tällaisessa ympäristössä nyt ennemminkin suurempi haaste ja kysyntä niille normeille, jotka ovat välttämättömiä nyt yksilöiden oikeuksien sovittamiseen tässä murroksessa? Jos katsotaan nyt niitä historiallisia kehityskulkuja, jotka meillä tässä on taustalla ennen kuin päivän varsinainen aihe EU-tietosuoja-asetus on tavoitettu, niin fokus väistämättä, ja sen pitääkin keskittyä tähän eurooppalaiseen perusoikeusajattelun kehitykseen. Ja siinä ehkä ihan ensimmäisiä havaintoja näistä kansainvälisistä normeista, myös mukaan lukien meidän oma perustuslakimme, on se, että kyse on varsin nuoresta oikeudesta, yksilön oikeudesta omiin henkilötietoihinsa. Mutta se on perusoikeus. Toisin kuin varsin monet muut yksilölle kuuluvat oikeudet, jonka parissa esimerkiksi liike-elämässä toimitaan, osittain myös julkisella sektorilla, niin kaikki oikeudet eivät suinkaan ole tasoltaan perusoikeuslähtöisiä. Mutta eurooppalaisessa ajattelussa kehityskulut ovat johtaneet siihen, että nyt kyse on yksilölle kuuluvasta perustavanlaatuisesta oikeudesta. Meidän perustuslakimme lähtee siitä, että ensin vahvistetaan 10 pykälän ensimmäisessä momentissa, että jokaisella on oikeus yksityisyyteen, joka pitää sisällä myös kotirauhan suojan muun muassa, ja sitten lisäksi henkilötietojen suojasta säädetään aina vielä erikseen lailla. Ja nämä ovat saman kolikon ja ikään kuin tiedollisten oikeuksien perheen eri elementtejä. Eli yksilön oikeus henkilötietoihin, toisin sanoen synonyymiltään tietosuoja, on osa sitä kokonaisuutta, joka kulkekoon nimellä yksityiselämän suoja tai oikeus yksityisyyteen. Ja sen muodostama elementti tässä kokonaisuudessa on nyt tässä digitalisoituneessa maailmassa vaan entistä merkityksellisempi. Jos vähän kuitenkin kurotetaan sinne menneisyyden hämärään ja lähdetään etsimään niitä ensimmäisiä sisällöllisiä tietoja siitä, jossa yksityisyys arvona tietosuoja ovat nousseet esille, niin voimme päätyä ihan antiikin historiaan. Sillä tavalla kyllä hyvinkin vinkeällä ja havainnollistavalla tavalla, että Hippokrateen vala on tänäkin päivänä mitä ajankohtaisin. Edelleenkin meidän lääkärietiikkaamme pohjaa suurelta määrin tähän sitoumukseen, jonka yhtenä elementtinä lääkäri vakuuttaa kunnioittavansa potilaansa yksityisyyttä. Ja sen tosiaan ajallinen ulottuvuus on hämmentävän pitkä. Tämä ehkä enemminkin on osoituksena siitä, että inhimillisessä toiminnassa ja kanssakäymisessä on sellaisia elementtejä, joissa ikään kuin on luonteenomaista, ainakin tässä meillä antiikin traditioon ulottuvassa meidän historiallisessa jatkumossa, kunnioittaa toinen toistemme tiettyä elämänpiiriä yksityisyyttä.
ja sitä kautta on myös hyvinkin ymmärrettävää, että nyt olemme semmoisen kokonaisuuden piirissä, jossa nämä yhtymäkohdat esimerkiksi kunnian suojaan on ilmeisiä ja intimiteettisuoja laajemminkin. Mutta täältä antiikin historiasta on johdettavissa ne ensimmäiset ikään kuin merkit, jäljet siitä, että yksilöiden keskinäistä toimintaa järjestäessään on ollut perusteltua sitoutua tietynlaisiin normeihin silloin, kun käsittelemme toinen toistemme tietoja. Varsinaisesti kuitenkin tietosuojan synty ja oikeus yksityisyyteen voidaan johtaa käytännössä tuonne meidän eurooppalaisista suurista vallankumouksista käynnistyneeseen kehitykseen, jossa niin sanotut klassiset vapausoikeudet ensimmäisenä nousivat esille. Oikeus, yksilölle kuuluva oikeus suhteessa julkiseen valtaan, vallanpitäjiin, tulla kunnioitetuksi tietyt perustavanlaatuiset oikeudet tunnistettuna universaalina arvoina. Ja siellä tähän kokonaisuuteen ei vielä eksplisiittisesti, mutta läheisesti on liitettävissä muun muassa yksilön itsemääräämisoikeus omista tiedoistaan. Ja tästä kehityskulussa eurooppalaiset yhteiskunnat hyvin ikään kuin tasaisesti pitkään etenivät, ja se murros, joka sitten Euroopan hyvin surullisessa vaiheessa toisen maailmansodan aikana jätti aika syviä jälkiä moniin eurooppalaisiin valtioihin ja itseymmärrykseen kansalaisten keskuudessa, niin on monella tavalla selittävä osa tätä tämänhetkistä tietosuoja-ajattelua Euroopan unionissa. Eli ilman näitä historian vaiheita ei ehkä ole ihan selkeästi hahmotettavissa sitä, miksi halutaan normeerata niin tarkasti sitä, mihin tietoa saa tallentaa, millä edellytyksillä ja kuka sitä pääsee käyttämään. Koska kuten toisen maailmansodan historiasta tiedämme, esimerkiksi ne valtiot, joissa oli kehittyneempää väestökirjanpitojärjestelmää, olivat hyvin helposti, kun vallanpitäjä vaihtui. Vieras valta marssi rajojen ylitse, niin ne tiedot, jotka oltiin säilytetty ja kerätty silloin aivan laillisessa tarkoituksessa, muun muassa tieto ihmisen etnisestä alkuperästä, yhdistettynä myös siihen, että ei pelkästään ensimmäistä osoitetta, vaan myös kesäpaikan osoite on ollut tallennettuna johonkin keskitettyyn väestökirjanpitojärjestelmän, kuten esimerkiksi Hollantissa, jossa tämä järjestelmä oli varsin kehittynyt, niin juutalaiset haettiin kodeistaan tai muista tuttaviensa luota sillä perusteella, kun heidät tiedettiin hakea sieltä, missä he olivat. Ja tätä ajattelua monella tavalla ilman tämän ymmärtämistä on vaikea ymmärtää sitä, että miksi EU nyt on halunnut säätää niinkin velvoittavaa lainsäädäntöä, kun tietosuoja-asetus monelta käytännön esimerkkeiltään on. Jo niinkin läheisessä historiassa, kun Stasin arkistoiden DDR:ssä, jossa jokaisesta lähtökohtaisesti löytyy jonkinlainen kansio, jota tietenkään yksilö ei itse voinut tietää, mitä tietoa hänestä sinne on kerätty, niin ei voi oikein ymmärtää sitä, miksi keskustellessani esimerkiksi saksalaisen asianajakollegan kanssa, kun yritys ottaa käyttöön HR-tietojärjestelmän, jossa suomalainen emoyhtiö täältä on tehnyt päätöksen siitä tuotteesta. Se, mikä on tänä päivänä varsin tyypillistä, nämä ovat pilviulkoistuksen myötä kansainvälisten, usein yhdysvaltalaisten palveluntarjoajien tarjoamia, jolloin siis suomalaisen, kuten myös saksalaisen yhtiön työntekijöiden tietoa siirretään palvelimille, jotka sijaitsevat tyypillisesti Yhdysvalloissa esimerkiksi. Suomalaiselle työntekijälle tämä ei herätä minkäänlaisia käytännön intohimoja tai kysymyksiä, se on vain notorinen, yleensä ilmoitusluontoinen tieto. Meidän kaikkien tietoja joka tapauksessa, näin ajattelemme, on siellä yhdysvaltalaisilla palvelimilla. Mutta saksalainen työntekijä kysyy tässä yhteydessä aika voimakkaasti niiden omien tietojensa perään. Ja tämä mindset-ero selittyy historiallisilla syillä. Kehityskululla näin en ole muuta perustetta ehkä osannut ajatella. Tosin myös me eurooppalaisessa vertailussa me suomalaiset olemme monella tavalla varsin homogeeninen kansakunta. Meitä selittää myös paljon tietosuoja-ajattelussa se, että kovin paljon mitään kovin pahaa ei ole tapahtunut tässä suhteessa. Meidän tietojamme ei olla merkittävästi koskaan isossa kuvassa käsitelty väärin. Jos on jotain muuta taustaa tässä suhteessa, niin se ajattelu varmasti olisi kovin erilaista. Ja nyt lainsäätäjä ehkä näin voimme
perustella itsellemme pyrkii myös suojelemaan meitä tämän kaltaisilta negatiivisilta kehityskuluilta. Entinen esimieheni Reijo Aarnio aikanaan varsin profetiaalisesti itse asiassa luonnehti jo yli 10 vuotta sitten sitä, että tietosuoja-ajattelu on kuin samassa vaiheessa kuin ympäristöajattelu joskus 50-60-luvun vaihteessa, jolloin vasta alettiin tunnistamaan niitä riskejä ilman, että oltiin jouduttu vielä näkemään niitä tosiasiallisesti hyvinkin negatiivisia seurannaisvaikutuksia, joita voi aiheuttaa siitä, että asioita ei huomioida ennalta. No, tämä eurooppalaisen kehityskulun rinnalla tapahtumat kehityskulku Yhdysvalloissa on ollut hyvin erilainen. Tämä kuva 1800-luvun lopusta Yhdysvaltoista ajalta, jolloin massamedia, keltainen lehdistö, syntyi tosiasiallisella voimallaan, itse asiassa kovin hyvinkin samankaltaisella sisällöllä, mitä tämänkin päivän massamedian ja juorusivustojen erilaisen hyvinkin yksityiselämän piirin ja seurapiirin juorujen tasolle menevän kirjoittelun tasolla syntyi, käynnisti sellaisen tarpeen ja ajattelun, jossa jo tällaiset tekijät koettiin sen kaltaisen suoja-intressin piiriin, johon Yhdysvaltojen perustuslaki esimerkiksi ei tarjonnut eikä tarjoa tänä päivänäkään vastausta. Eli toisin kuin Yhdysvaltojen perustuslaki monilta tavoin toki tunnistaa varsin samankaltaisia arvoja ja oikeuksia, oikeutta yksityisyyteen sieltä ei löydy. Ei mistään lisäyksistäkään, amendmenteistä, niin kuin me hyvin jo TV-sarjojen seuraajana tiedämme. Tämä on yksi niistä fundamentista syistä ja selittävistä tekijöistä, miksi Googlen, Facebookin, Microsoftin pääkonttoreilla ei perinteisesti tietosuojaa olla osattu ajatella tai katsoa jollakin tavalla fundamentiksi, lähtökohdaksi palveluiden suunnittelussa. No, keltaisen lehdistön ja sitä kautta muodostuneiden ylilyöntien seurauksena ensimmäistä kertaa oikeustieteessä kehitettiin käsite tietosuoja osana kylläkin tätä privacyn käsitettä. Hyvin merkittävä artikkeli Louis Brandeis ja Samuel Warren Harvard Law Reviewssa 1800-luvun lopussa lausuivat ääneen ne fundamentit, prinsiipit, jotka tänäkin päivänä aika laajasti määrittävät perustaltaan ajatusta siitä, että yksityiselämä ansaitsee oman suojansa, ja vaikka sitä ei olisi normina, lakina, velvoitteena asetettu, niin sitten se suoja muodostuu yksilölle kuuluvien muun muassa vahingonkorvausoikeuksien kautta. Eli oikeussuojakeinoja on oltava tässä tarkoituksessa. Se tapa, miten ehkä tätä verrattuna juuri eri erona tähän eurooppalaiseen ajatteluun, niin yhdysvaltalainen privacy-käsite lähtee tästä right to be left alone -ajattelusta. Eli oikeus tulla jätetyksi yksin tai ikään kuin tuomatta minua mihinkään framille silloin, kun en ole itse siihen aiheuttanut, niin kuin antanut syytä tai sitä käynnistävää tekijää, on se keskeinen itse asiassa ero sille, mikä eurooppalaisessa ajattelussa lähtee siitä jokaiselle jo fundamentilla tavalla kuuluvasta perustavanlaatuisesta oikeudesta päästä itse määräämään omista tiedoista. Ja tämä eurooppalaisen viimeaikaisen varsinaisen lainsäädännöllisen tietosuojakehityksen ajallinen jatkumo on nimenomaisesti itsemääräämisoikeuden kehityksen voittokulkua luonnehtiva, jos näin voisi sanoa. Yksilön oikeus omista henkilötiedoistaan vahvistettiin ensimmäisen kerran lainsäädännössä Euroopassa Hessenin osavaltion tietosuojalaissa, joka oli ensimmäinen varsinainen lakitasoinen normi, jossa nyt tämä oikeus omiin tietoihin vahvistettiin. Siitä se kehityskulku laajeni niin, että jos esimerkiksi naapurissamme Ruotsissa vuonna 1973 säädettiin ensimmäinen kansallinen tietosuojalaki. Kaikkein merkityksellinen tässä varhaisessa tietosuojan kehityksessä olivat nämä OECD:n tietosuojasuosituksen sisältämät periaatteet, jotka itse asiassa kantavat sen nykyisinkin myös EU:n tietosuoja-asetukseen kantautuneet periaatteet yksilön suojan ja tietosuojan niistä keskeisistä säädännöllisistä elementeistä. Sen merkitys on edelleen ihan ilmeinen myös suhteessa tietosuoja-asetukseen. Henkilörekisterilaki on meidän ensimmäinen lakimme, jossa tietosuojasta säädettiin. Huomatkaa siis, miltei 15 vuotta naapurimme Ruotsin jälkeen
Tätä varhaisemman vaiheen historiaa en voi väittää tuntevani kovin paljon, ja niitäkin, jotka ikään kuin tästä paljon osaisivat nimenomaisesti kertoa ja muistaa, niin ei ole kovin monia, koska tämä ei esimerkiksi juristikunnan näkökulmasta noussut millään tavalla merkitykselliseen rooliin silloin, kun tätä sääntelyä säädettiin. Henkilörekisterilaki, niin kuin jo nimestä ikään kuin kuuluu, sisältää vahvan klangin ikään kuin vanhanaikaisten rekistereiden maailmasta, ehkä juuri puhutellen enemmän arkistotoimen maailmaa ja tämän kaltaista tiedon säilyttämistä, jossa se mindset-hyppäys siihen, että kaikkea henkilötiedon automaattista käsittelyä, mitä nyt tapahtuu esimerkiksi yrityksen tietoverkossa, säädellään niiden samojen periaatteiden kautta, ei ole ihan helppo hahmottaa, ainakaan maallikkona, ei itse asiassa monen juristinkaan, ottaen huomioon sen, että mikä on henkilötiedon määritelmä. Lähtökohtaisesti kaikki tieto, joka voidaan jollakin tavalla liittää tunnistettavan yksilöön. Ja tämä usein on ikään kuin perustavanlaatuinen väärinymmärrys siinä, että mihin kaikkialle tämä laki soveltuu. Ja nyt tietysti vasta tämän tietosuoja-asetuksen myötä olemme selkeästi tässä maailmassa, jossa ymmärretään se, mikä kaikki voikaan olla henkilötietoa. Tässä kehityskulussa EU:n henkilötietodirektiivi tietysti muodostaa ihan keskeisen virstanpylvään siinä, missä nyt tänä vuonna tosiaan vietetään tietosuojan 30-vuotisjuhlavuotta Suomen osalta, niin EU:n tietosuojadirektiivi muodosti hyvin vahvan ja merkityksellisen perusteen, jos ajatellaan sen ikää, kuinka pitkään samalla sääntelyllä pärjättiin yli 20 vuotta, niin se on ihan kunnioittava määrä, joskin se, mille tasolle harmonisaatiota tämä direktiivi meidät vei, niin on tietysti eräs niistä syistä, miksi tietosuoja-asetusta vahvasti perusteltiin tarpeellisena. Vanha sääntely oli tullut tavallaan oman elinkaarensa päähän, ja nyt oltiin uudessa maailmassa, jossa haasteetkin olivat ja ovat kovin erilaiset. Ja tätä kehityskulkua nimenomaisesti luonnehtii matka kohti enemmän ja enemmän sitä kokonaisvaltaisempaa henkilötiedon käsitteen määrittymistä ja sitä, että kuinka useissa eri yhteyksissä nyt olemmekaan niissä tilanteissa, joissa henkilötietojen käsittelyä tapahtuu. Mutta tosiaan verrattuna amerikkalaisen käsitteeseen, niin yksilön itsemääräämisoikeus meillä Euroopassa on se oman tulkintani näkemykseni mukaan aivan keskeinen johdattava tekijä sille, mistä tietosuojassa onkaan säädännöllisesti kysymys. Se murros, joka nyt tosiaan markkinoiden, erilaisten palveluiden, datan keskeisyyden kautta on tapahtumassa, niin voidaan puhua siitä sitten neljäntenä teollisena vallankumouksena tai digitalisaation voittokulkuna, on nyt kohdannut tässä sääntelyssä mun nähdäkseni vahvan disruption. Eli Euroopan unioni haluaa kulkea vahvasti eri suuntaan kuin se vapaasti hallitsematon teknologinen kehitys olisi meitä viemässä. Tässä on aivan ilmeistä se, että jos markkinat tai liike-elämän logiikka itsessään voisivat määrittää, niin meistä itse kustakin olisi nyt teknologian ansiosta dataa ihan kaikkialla. Eräs prinsiippi, jos mietimme sitä, että miten asioilla on tapana tapahtua, on se, että jos jossakin on olemassa tallennettua dataa, niin sitä dataa kyllä käytetään, ellei sitä jollakin tavalla olla rajoitettu. Nyt tietysti se ajattelu rakentuu täysin totaalisen eri tavalla perinteisesti siinä, missä esimerkiksi suomalainen arkistolaitos on dataa kerännyt ja hallinnoinut. En lainkaan usko tai väitä, että tämä olisi ollut semmoinen ohjaava periaate. Mutta nyt kuitenkin teknologia mahdollistaessa sen, että data-analytiikkalähtöinen ajattelu, big data, on se ohjaava tekijä sille, että missä meidän kannattaisi olla aikajaksossa, jossa kilpailu jatkuvasti kiristyy, meidän pitää kyetä tehostamaan toimintaamme, me voimme saada lisäarvoa siitä, että me hallinnoimme dataa. Niin esimerkiksi jos miette vakuutusyhtiötä tai mitä tahansa yritystä yleisemminkin ottaen, jos jossakin on dataa, jota voisi käyttää ja sillä tavalla tehostaa ja parantaa toimintaamme, niin ilman säädännöllisiä pidäkkeitä se data kyllä tulisi käsiteltäväksi. Ja tämä nyt
tämä vapaasti etenevä kehityskulku kohtaa EU:n tietosuoja-asetuksessa oman disruptionsa. Ja tämä aikajänne, josta Anu Tallus tulee huomattavasti tarkemmin kertomaan sitten omassa esityksessään siinä, että miten EU:n tietosuoja-asetus sai aikansa, niin pitää sisällään just tämä kuvastaa sitä, että ei se tie ole mitenkään yksityiskohtaisen yksioikoinen ole ollut, vaan mitä moninaisemmissa erilaisissa vaiheissa tämä kohtasi myös hyvin erilaista ajattelua ja myös enemmänkin näitä liike-elämän intressejä korostavaa eteenpäin viemistä. Se, mikä kuitenkin on ytimenä, niin se on luettavissa sieltä tietosuoja-asetuksen resitaalista, johdantokappaleista, havainto siitä, että maailma on ollut perustavanlaatuisen muutoksen kohteena. Euroopan unionissa tarvitaan vahva ja johdonmukaisempi tietosuojakehys, johon tätä tulevaisuutta lähdetään rakentamaan. Olen nyt siis tilanteessa, jossa historiallisessa katsauksessa katsotaankin vahvasti tulevaisuuteen, mutta jos tekisin toisin, niin ehkä olisin älyllisesti epärehellinen. Tässä se konteksti on. Se konteksti on ennen kaikkea tulevassa. Siinä, miten maailma ja tämä datan kehityskulku ja ne käyttömahdollisuuksien evoluutio luo niitä sen kaltaisia asetelmia, mitä me emme vielä pysty lainkaan ennustamaan, niin tällä sääntelyllä pyritään katsomaan samalla tavalla, ehkä sillä toiveella, kun henkilötietodirektiivi eli sen yli 20 vuotta, niin myös tulevaan pitkässä aikajaksossa, aikasarjassa, jossa me emme osaa vielä ennustaa niitä tarpeita, mutta jossa me tarvitsemme vahvasti selkeitä sääntöjä, merimerkkejä, reimareita sille aluksellemme, jota ohjaamme siinä omassa organisaatiossamme kohti tätä uutta datan haasteita ja positiivisia mahdollisuuksia. Ja sen pitää sisällään myös ajatuksen siitä, että kun EU:sta on kyse, rakennetaan myös digitaalisia sisämarkkinoita. Siinä on myös taloudellinen ulottuvuus ja taloudellisen mahdollistamisen tavoite. Ja tässä kontekstissa myös niitä asioita eurooppalaisesta lähtökohdasta, näin ajatellaan, pitää pystyä voida tekemään. Ei pelkästään niin kuin yhdysvaltalaisessa ajattelussa, että markkinat itse määrittävät ja katsovat, mikä on sopivaa tarkoituksenmukaista, tai että yksilö voi vapaasti sopia ja päättää ja vahvistaa, että kyllä tämä sopii minulle hyväksyessään käyttöehdot ja klikkaamalla ruoksi ruutuun, niin tämä ajattelu, niin se tulee haastatuksi. Ja siinä maailmassa me olemme tänä päivänä. EU:n tietosuoja-asetus pitää ottaa annettuna, mutta tämä tulevaisuus, jossa meidän haasteemme itse asiassa muodostuu näkyvässä tulevaisuudessa tekoälystä, robotiikasta, ihan uudenlaista teknologiasta, mitä emme ole vielä kohdanneet, niin sieltä ne tietosuoja-asetuksen normien todelliset tarkoitukset kumpuavat. Ja siinä se itse asiassa on hyvin johdonmukainen osa tätä tosiasiallista tietosuojan historiallista kehitystä ja jatkumoa, missä käytännön tarpeet ja käytännön kokemukset ovat ohjanneet meitä yhteiskuntina ja talouksina viemään kehitystä eteenpäin. Näihin ajatuksiin ajattelin oman esitykseni päättää ja mahdollistaa nyt sitten teille aikaa kysymyksille.